I don't know why you hit the road, but you don't realize I'm on the back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back. Tervetuloa meidän Kribi Boys, taas uusi Kribi, sillä seuraavat 3 päivää me ollaan Lembokan saarella. Mä oon joskus yhden kerran käynyt täällä pienempänä, nyt mä oon niinku sarankaa täällä, me voidaan tehdä mitä me halutaan, koska me ollaan kahdestaan, mikä ei rajoita meitä. Mut joo, tehdäänkö ne okay, home tai room tour tai joku tällainen, tiettäks, you know what I mean, bitch. Te tuutte sisään siitä, heti, niinku tällainen sänky, kun on niinku prinsessasänky, prinsessaruusuna ja kaikkea. Sit sä tuut tänne, tuolla on pieni tota jääkaappi, sit tää, mä en tiedä mikä tää on, mut sillä ehkä no kamat voi ottaa tohon. Sit nopea tänne. Tää ei oo mitenkään kauhean iso, tää on tällainen bungalow type shit. Niin tässä on sänky, vessa ja parveke, ei muuta. Niin tossa jälkeen. Niin. Tää on tällainen pikku juttu, mut tätä me niinku haluttiin, koska me ollaan tällaisella. Tää Lembokan on vähän niinku tällaista metsää, täällä menee. Mitä tää oli, joku 8 kilsaa pitkä tää? Niin. Joku 8 kilsaa pitkä saari vaan niinku. Ei pitkä vaan silleen se pyöräys. Niin ympärysmitta. Niin. Joten, niin kattokaa, tässä on niinku vessa. Hiton tällainen getto, hiton smoothi. Vessanpönttö löytyy, letku löytyy, suihku löytyy. Tää on tällainen kunnon jungle vibes, kattokaa. Letku. Kunnon tällainen letku vaan. Kato. Siinä saat sit suihkus. Jos et sä pysty elää tällaisesta, niin mä en suosittele sun tulla tällaiseen paikkaan. Mut mä henkilökohtaisesti rakastan tällaista. Mä oon niinku, vähän niinku syntynyt tällaisesta. Sit me oltiin tossa venematkalla, me mentiin tonne kannelle. Se oli hito jees. Mä säälin niitä, jotka jäi sinne alle, koska tiedät, se ihmiset oksentaa siellä. Se on niinku hiton näästiä. Tai silleen, mä ainakaan haluaisin istua siellä. Se on muutenkin tylsää. Sillä siellä oli kyllä pelkkiä mummaa pappaa. Se haittaa. Mikä fiivis on? Tosi hyvä fiivis. Mikä fiilis? Tosi hyvä. Ekaa kertaa Lembokanin, ha? Sale, joo. Kyllä silleen, katsoo tosta ulos, niin niinku, kyllä silleen kelpaa. No kyllä varmasti kelpaa, kattokaa tässä parvita. Nyt paistaa aurinko, holy. Tossa näkyy, kattokaa, tuolla näkyy turkoosia vettä. Tossa on niinku metsää, musta tuntuu täällä on apinoit ja kaikkea. Tää on niinku taivas. Tää on niinku welcome to heaven. Sitten me kohta vuokrataan skobaa, me käydään snorkelaa tässä huomenna tai joku päivä. Täällä tulee niinku paljon hyvää settiä. Hitosti nähtävyyksiä kaikkea. Ja mä voin sanoa, että jos mä näen sen, niin kyllä tekin näette. Mä sillä yritän myös chillaa itsekin täällä, koska mä oon täällä niinku sarankaa, niin me halutaan niinku silleen käyttää aikaa kahdestaan. Joten kaikkea te ette näe. Tässä on niinku 2 saarta, Nusa Lembokan ja Nusa Sedingan, tai joku tällainen. Niin sit menee sellainen Yellow Bridge. Mä en tiedä, ootteko te nähnyt TikTokissakin tai mitä tällaista. Niin mä en tiedä, näkyykö se tuolla. Ei näy. Tässä menee Yellow Bridge 2 saaren läpi. Niin pystyy niinku seikkailla 2 eri saarella. Mulla asutaan nyt Lembokanilla taas seuraavat 3 päivää. Ja sit woho boys, ette tiedä ku iloinen mä en. Tää on sitä elämää, mitä mä tarkoitan. Tää on sitä, mitä mä haluan tehdä mun elämässä. Matkustaa ja olla tällaisissa paikoissa. Please. Jos sä oot matkustanut pelkästään Euroopassa, niin ota 1 Aasian matka ja spreadaa sitä maailmaa. Mä lupaan, sä tuut joskus kiittää itse silleen, että onneksi mä lähdin. Kattokaa, tullut väriäkin ihoa. Mä näytän vähän oranssilta, mutta se on rusketus oikeesti. Tässä on meidän peli. Me just tankattiin soon siinä tuossa polttosidraa tähän peliin. Tässä näin valkoinen varjo. Kato, ei oo kilpiä, ei mitään kypäriä täällä saarella. Niin. Mut joo, tässä on ihan, kattokaa Spitfirea siinä. Honda varjo, 125cc. Kyllä tää kulkee. Jarrut on vähän sellaiset, että niitä joutuu oikeesti vähän painaa, jos haluaa jarruttaa. Mut, ei saa haittaa. We at the Blue Lagoon, boys! Secret Beach! Tää nimi on joku Secret Beach. Tää on ihan niin silleen komea. Silleen ei mitään ihmeellistä kuitenkaan, mut silleen ihan okei. Tossa on vähän tollas liani, vähän kiveestä, vähän koralli ja aalto tulee siitä. Nice! The next day. Hyvää huomenta, toivottaa Roy Immonen. Huomenta saarelta, eka yö nukuttu aika hyvin. Aamupala käyty syömässä. Kun me vuokrattiin tää Airbnb, niin mä en sit tänne, tohon kuuluu aamupala. Ihan positiivinen yllätys. Sai hiton hyvää mehua, mustaa kahvia, pari leipää ja voita. Pakko myöntää, että tälleen, nyt kauan me ollaan oltu täällä. Ei, mut silleen koko reissu. Niin vähän yli pari viikkoa ollaan oltu. Niin silleen ekaa kertaa kunnolla on löysä maha. Silleen niinku, ekat 2 viikkoa oli normipaskaa, mut nyt tuli sellainen, että ei saakeli, hirveä ripuli, vähän mahakipeä tälleen. Voi tota johtuu jääpaloista tai jostain, vetänyt vaatiet raflas tolleen. Joten älkää niinku
kelatko jääpaloja? Sanokaa aina, että no ice, me no wanna ice, I don't wanna ice, bro, brother, peace. Musta tuntuu, että painokin tippunut, ei hyvä, paino tippunut, ja sit meillä on nyt treenattu silleen varmaan 3-4 päivää taas. Niin. Aurinko paistaa. Ja siis tää Balin säätieto, tai siis tää sääennuste, näitä ei kannata katsoa. Tänäänkin näyttää, että on koko päivä pilvistä, mut sit kun katsoo Kattoo tonne, niin saaren päässä paistaa aurinko tuolla. Me matkataan sinne. Tästä oikeesti, tästä ajaa varmaan 10 minuuttia tonne. Ehkä 15 minuuttia. Tää on niin pieni nää kaksi saarta tässä. Katsotaan mitä nähtävyyksiä siellä on. Eilen me käytiin katsoa tosta pari rantaa, mitä tekin näitte. Siellä oli jotain Blue Laguni. Joku ei ollut. Se oli joku toinen Blue Laguni. Mut tuolla on sellainen Secret Beach. Ja jotain tällaista perus shittia, mut toi toinen saari on mun mielestä hienompi ehkä. Me ollaan ennen käyty siellä. Niin katsotaan mitä tänään tulee niinku nähtäväksi. Mitä nähdään. Sitten oli positiivinen yllätys se, että henkilökunta sanoi, että jos sä tarvitte skobaa, niin sanokaa meille. Niin sit hetken päästä me sanottiin, että joo, että onks teillä sitä skobaa mitä tää? Onks teillä skobaa vit? Mitä? Jotenkin helposti. Et voiko ne auttaa meitä hommaa skobaan? Ei me kysytty, että olis niillä skobaa. Koska me ei tiedetty, että niillä on skobia, mutta niillä olisi niinku skobia. Niin, me saatiin niinku ilmaiseksi skoba, me ei tarvi maksaa siitä. Me saatiin niinku tosi halvalla, me vaan tankataan. Mutta tää Lembokan saari on paljon kalliimpi kuin niinku Bali, Canggu tai perus tällaiset. En mä tiedä, ei kiinnosta sillä. Kuitenkin ei täällä niinku, ei tällaista näkymää aina oo, joten ei voi valittaa. Laitto 5 nauremoji ja no one cares. Sillä on mimmi muutenkin. Miksi sais niinku kommais? Jos mä julkaisen vittu mun IGC musta kuvia, niin mitä väliä, jos sitä ei kiinnosta? Jos sillä on mimmi, niin miksi sais kommaa ylipäätään? Miksi sais painu tästä mun kuvasta? Kivan näköiset maisemat, brother. Ihan chill. Meitsi tykkää, meitsi fiilaa. Löydettiin jotkut keinut. Tuolla on niinku Nusa Penida. Eli me ollaan Lembokan, eli se on niinku tän saaren tuolla puolella. Ja me ollaan nyt Nusa Seningadis. Ja tossa on toi Nusa Penida. Sillä tonnekin vois mennä, jos täällä olisi nyt pidempää aikaa, mutta ei jaksa. Tää on niinku hienoin paikka, mitä mä oon nähnyt pitkään aikaan. Vedet tolleen smoothisti lentelee tosta ja tossa on niinku heti pari lehmää vieressä. Kaverit chillaa meidän kanssa. Tää on niinku life. Kattokaa, tuolla on palmui. We chilling. We here. Se on syy. Puh. Ei muuten kannata syödä edes yhtä jääpalaa. Arvatkaa miksi. Siinä on yksi elävä esimerkki teille, joka on oksentanut tänään varmaan joku lähes 10 kertaa. Mut virheistä oppii, mut... Se ei muuten ollut edes kokonainen. Se oli varmaan joku yksi kymmenestä tosi. Mikä ehti esimerkiksi jopa sen lehtiin, että ei ole kiva. En mä tiiä. Ainakin on tällaiset näkymät. Ei jaksa valittaa pois. Pari oksennusta sinne tänne, mut... Mä veikkaan, että kyllä mieluummin Sara oksentaa täällä kuin Suomessa, niin... Se on ihan facts. Se on facts, boys. Huomenna varmaan snorklaamaan me mennään. Vissiin niinku aurinkoinen lämmin päivä tulos. Tänään tällä saarella ei paistanut aurinko, millä me oltiin, mutta me oltiin koko päivä tuolla toisella saarella. Joten se ei haittaa, koska siellä paistuu aurinko. Se on siinä kasvu. Pys! Siinä on niinku Sara. 125cc Honda. Kattokaa mikä soundcheck. Silleen käynnistyy vähän lussusti, koska tässä on niinku etujarru ihan paskana, sitä ei saa pohjaa, sillä jos me joudun jarruttaa, me joudun pistää kumpaakin tälleen, että tää ei edes jarruta. Ja sit tää toinen on silleen jäykkä, mut kuunnelkaa nyt. Kattokaa kuin jyrkkä tää tie on, mikä me seuraavaksi ajetaan. Ei ihan Suomessa tehdä tällaisia, koska tää on vähän vaarallinen, silleen esim. Kun me vuokrattiin, tai me saatiin taas koba. Meille ei annettu kypäröitä. Täällä jengi ei käytä kypäröitä täällä, koska täällä saarella ei ole poliiseja tälleen. Skobas ei ole rekkareita. Täällä on niinku, täällä voi varmaan tehdä niinku mitä vaan. Tää on niinku freedom of all world, tiettekö sitä. Mut joo, toi mäki on ihan crazy siis. Ja sit tää skoba vielä. Ei kypäriä. Tää on ihan paskana nää jarrut tässä, joten mä joudun niin, mun forkut on pumpissa, kun mä ajan täällä. Mut kattokaa tää mäki pois. Sillä tää ei oo vielä mitään, mut kattokaa noi käännökset. Sillä tää on ihan ok käännös. Kattokaa toi toka. Toi on vittu 90 aste. Täältä voi kiertää tälleen.
Oi, oi, oi. Tällaisia teitä täällä on pois. Tää on niinku hyvä tie, mutta on vähän jyrkkä. Ei voi mitään. Ja sit nyt takas me ollaan back in the business. Ai vit. Se on siinä pois. Ai vit, se on siinä. Kasvu. Ai vit. Se on siinä. Nyt vielä, kattokaa, tää on yks pieni mäki vielä. Ai jaa. Mulla on jarrut pohjas kummatkin nyt. Ui vittu, toi koira kattoo nyt siellä tuonne. Day. Beautiful day. To go snorkeling, boys. Maksaa joku 28 euroa yhdeltä, kolme eri paikkaa, 3 tunnin kestävä snorklaus, joka on aika leija. Aurinko paistaa kirkasta vettä, näkee paljon eri kaloja ja kaikkea. Se olisi ollut... Niin, päästään kahdestaan. Se olisi ollut, jos olisi maksanut, me maksettiin 7 euroa enemmän, 6-7 euroa enemmän, että me päästiin kahdestaan. Mitä vittua? Mä sanoin tähän väärin. Olisi maksanut 21 euroa yhdeltä, plus siellä olisi randomet ihmisiä, mut sille ei me haluta randomet ihmisiä, kun me halutaan kahdestaan. Joten me maksettiin vähän enemmän. 7 euroa. Se on siinä, boys. Veneet, se on siinä. Ai vit, kasvu. Se mikä menee, mutta ei voi mitään. Mikä fiilis? Tosi hyvä. Fui. Kaveri on iloinen. Thank you. Kaveri töissä. Snorklaus matka Deina on se juttu. Kelatkaa lempokanin Deina. Tuntuu vielä hitaasti paremmalta. Mimmi ihan hädäs eka kertaa niinku... En mä hädäs. Vähän oot kyllä, mutta ei se haittaa, se kuuluu asiaan. Katsotaan leipoks tää skoba. Ei ku mikä skoba kuin vene. En mä tiedä, katsotaan pois. Mä en tiedä näkyykö tässä mut läpinäkyvää vettä. Me mennään 3 eri spottiin ja tää kuulemma tietää jotkut hyvät. Se on siin. Pingviini. Mä vannon taas sairas meininki, näkyy sellaisia kaloja. Kelatko, mä lupaan, mä näin Nemoa etsimässä ja sen friendit tossa samalla. Tuo oli ihan crazy. Me mennään vielä 2 spottiin. Me ollaan niis pidempään kuin tässä ekassa. Tää eka oli varmaan tällainen nopea visiitti, koska tää ei oo tietysti hienoin. Niin, en tiiä. Tää on hemoleija. Hito crazy boys. Jos ette oikein snorkelunut, niin suosittelen. Mä oon silleen aika monesti junnumpan ja nytkin, mut toi on ihan hito kivaa. Se on aina yhtä kivaa pois. Joku 60-kilon höyhensarja tuli hakemaan, mut tiedättekö kuinka vaikea tässä on istua? Tää on joku junnu, tää on vielä kevyempi kuin minä, niin tää joutuu ite vielä tasapainotella. Hys! Mä en pysty pitää mistään kiinni. Se on syy. Huhhuh, toi on kyllä sellainen kokemus, että toi pitää kokea aina uudestaan ja uudestaan, koska tohon ei voi kyllästyä. Ja tässä kova matka tohon kaupan päälle. Tää villa on tällaisella metsällä. Ylhäällä, niinku te näette, noi tietoja paskoja. Sit mä olin tossa pikkuskobas, ei pystynyt pitää mistään kiinni. Se penkki oli, mun perselohkot oli varmaan isompi kuin se penkki. Niin oli kyllä vittu pomppusta raidia, et se veti vielä tällöin. Mutta se haittaa ihan vibe, kokemuksia. Pys! Hai vit mä ruske! We vibin! Pys! Soo syy! Huomen lähtö lemmokanelt. Back to the business, back to home. Hometown eli Changuun, pikku rento löysä siellä. Sillä mä ehkä voisin lopetella tämän videon tähän tai katsoa mitä vielä tässä tapahtuu tän illan tai huomisen aikana. Huomen lähtee 11. 12.30 itse asiassa lähtee täältä
vene takas sinne, niin silleen 3 päivää kun mulla on oltu täällä, niin mä oon ottanut aina kameran silloin, kun on tehnyt mieli ja kuvannut silleen, mitä me ollaan tehty, katsottu nähtävyyksiä ja tälleen. Niin mä veikkaan, että se on kyllä toiminut. Kyllä tästä saa jonkunlaisen videon tehtyä. Toivottavasti tykkäsitte. Jos et ole vielä tähän asti pistänyt tykkäys, niin tykkää, koska mä kuitenkin käytän aikaa siihen täällä, että mä näytän myös teille. Joten respect. Respect me, I respect you. Peace. Siis mä näin pari tyyppiä siellä, oli snorklaamassa joku eri porukka. Niin mä näin, että jollain oli iPhone siellä pelkästään. Se kuvasi siellä iPhonella tälleen pelkästään veden alla. Niin mietin, että miten toi on niinku mahdollista. Eikö se mene rikki? Eikö se mikki mene rikki ensinnäkin ja sit se kajari? Kyllä mä tiedän, että iPhone nyt kestää jo vettä, että jos tippuu veteen, niin kyllä se kestää, mutta sit saattaa mennä mikki ja kajari paskaks, mutta en mä tiedä, boys, toimiks se tolleen? Sillä ei ollut mitään pussia siinä tai mitään, niin I don't know, boys, susi. Pakko myöntää, että Sara, meillä on sunnuntai. Se on ylihuomenna. Vähän paskana. Ylihuomenna on sunnuntai. Ja arvatkaa, mitä minä ja Sara tehdään. No. Se ette varmaan arvaa, mutta mä kerron silti. Minä ja Sara varataan ensi kesäksi uudet liput Balille. Ja me ollaan tällä kertaa 2 kuukautta. 2 kuukautta, boys. Siis, okei. Okay. Siihen on pitkä aika, mutta kelatkaa, et. Meillä on ainakin jotain, mitä odottaa, koska aina jos on jotain, mitä odottaa, niin se tuntuu niin paljon paremmalta. Ja tekee mieli tehdä niinku töitä paljon kovempaa, koska tietää, että jotain hyvää on tulossa. Ei elä sellaisessa mikä vittu se sana on? Epävääryydessä, epämielyydessä, epätietämyydessä. Kyllä niin, epätietoisuudessa, boys, kyllä tiedät. Sanoin kaikki sanat, paitsi tuon muuten esiin. Sillä this is the life I want, this is the life I beg, this is the life I work. Tervetuloa mun Roy Immosen iltaan ja Sara Pekaman. Sara Pekama tuolla vessassa ei voi kovin hyvin. Muistakaa ostaa matkavakuutus, jos lähette jonnekin, koska me tilattiin just klinikka, tai siis lääkäri, joka tulee kotiin käymään, niin se on hyvä olla matkavakuutus, että sit sen saa ilmaiseksi, niin koska täällä ulkomailla eikin tiedä palana maksaa, saattaa keksin välillä päästä ja kaikkea tällaista, niin Suomi sitten korvaa sen ja maksaa. Onneksi me asutaan hyvinvointivaltiossa, missä puolet ihmiset on masentuneet, mutta ei se haittaa. No niin, se oli päiväopetus. Kohta on täällä. Ehkä sen jälkeen Sara voi paremmin, mutta eiköhän se ole silleen, että tää video loppuu tähän. Kiitos, jos katsoit videon, nähdään videossa. Se on syy, tykkää videossa, kasvu, pyy, syy.